No niin, ja terve kaikki ihmiset siellä YouTubessa. Eli tämä on ihan uusi kanava, Hellomonen Pro, jolle minä, Hellomonen Pro, ja kaverini The Saxmanni laitetaan videoita. Eli joo, me laitetaan tänne pääosin pelivideoita, joten eiköhän aloiteta ihan meidän ensimmäinen videomme SCP Containment Breach. Okei, otetaan täällä New Game, ja ei kun aloitetaan. Niin vaikka Jack ja joo. Niin. No niin, eli aloitetaan jossain random cellissä näköjään. Ui vit. Eli joo. Hirveen surullista musiikkia, pitää mun luketta. Edition 341. They've got some work for you. Please step out of the cell. Mikä ettei? Just follow me. We're authorized to kill any disobedient test subjects, so don't try anything stupid. Here we are going. Okei. Eli eiköhän pelata vaan yhdestä kuolemasta, pelaan tän kunnolla, että päästään jonnekin asti, ja sitten jos pääsen liian pitkälle taas, niin sovetan ja sitten part 2. Mutta se ei ole nyt tämän ajan murra, joten eiköhän vaan jatketa. Pelottavia miehiä. Minne ne vie mut? Terve. Follow the instructions from the intercom and you'll probably be fine. Selvä. Attention all Class D personnel. Please enter the containment chamber. Please approach SCP-173 for testing. There seems to be a problem with the door control system. Yeah. The door isn't responding to any of our attempts to close it. So please maintain direct eye contact with SCP-173 and just... Ai saatana, mitä? Oi vittu. Why this is so creepy game? Okei, joo. Näitä vittuun täältä. Okei, eli nyt on pattereita. Tää ei oo kivaa. Kato jo. Okei joo, ei oo kiva juttu. Okei, joo, tää on aika paha peli musta. Eli joo, tänne se lopussa. Mä en jaksa ikinä lukea noita. Joo, no mä en rupea noita lukemaan. Okei. Vittu nuo äänet. Joo, no joo. Siis niinku pelkkiä papereita, kun vituun paikka saatana täynnä. Että näinpä näin. Mikä tää on? Radio. Ei tää toimii. Mikä tuo ääni on? Se on varmaan kiva ääni. Tietääkseni. Tänään on Revision iDrops. Okei. Päästinpähän siitä eroon. Ei vittu, mä vihaan tätä saatanaa.
Eli ollaan jo päässyt sitten vähän aikaa eroon vähän matkalla. Kävellyt, että... Siinä tuli pieniä komplikaatioita, että... Juu. Ankka, mitä vittua? Eli on tosiaan vähän ennen tätä peliä pelaillut, mutta tää on ollut joku vanhempi versio tyyliin tai jotain. Tää ei oo niin tällaisen näköinen, että... Musta tuntuu, että no, se pitää hypätä, kun tuo ääni ei mikään houkutteleva. Okei, Jun moi. Tää ei oo kiva peli. Tää on pelottava peli ihan oikeesti. Vittu kun se tulee sinne, niin niinku ottaa niin meiltä paskat vittu. Tai multa niinku vittu. Okei, joo. Tuo vitun tiilen ottamisääni on varmaan joku... Tai mikä tiilen... Joku tämmönen ärsyttä. Dun. Hei, mikä tää? Unijacki... Mitä? Antaa alla. Mietin tuosta mun tarvitsee ajatella tuolta. Oh shit, what is this? Okei, tuo ei oo kiva varmaan. Tuo ei varmaan kiva. Safe. Tämä nimi pitäis olla safe. Miksi tää ei aukeudu? Lähtikö se poikke? Ui vittu. Ei lähtenyt poikke. Jostain tänne miltä se tuli toivottavasti tälleen umpikujaa. Ui. Se on kauan tohon jahannut mua. Älä tuu lähelle, vittu. Eiköhän ne pelit on mun osalta tässä. Juu, eli eiköhän se peli olla nyt tässä. Mä jatkan tästä kohdasta ensi kerralla sitten kun pelataan, eli joo. Eli tosiaan ensimmäinen video ja tykätkää. Jos ette tykkää, dislikeatkaa ja tilaaminen olisi tosi ystävällistä ja auttaisi meitä. Eli kiitos ja näkemiin, nähdään ensi videossa.